Kauppakassivideo. No niin, sehän lähti hienosti. Kyllä, oikein mukavaa ja todella lämmintä maanantaita kaikille sinne YouTubeen. Kauppakassivideo on kovasti toivottu, jotenka tässäpä se nyt sitten tulisi. Maanantain kauppakassivideo. Siinä on tommonen jätti ranska. Jätti hyvää toast. Kyllä. Sitten testattavia tuotteita. Wilhelm Hot Chorizo. Tosi vahva. Kyllä. Kippari pippurinen juusto. Siitä kanssa testiin tämmöinen Wilhelm Pepperoni salami. Siitä sitten maustekurkkuja. Hampurilaistassuja, 3 sipaletta. Testiin tästäkin musta hevonen, vaalea lager. Tollainen olut. Mustaa! DJ Piitille vaan terveisiä. Sitten Valio Eila, tämmöinen vaniljajogurtti. Kuumina kesäpäivinä vissy on aina poikaa. Sitten merkkareita. Ja viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä. Habiksia. Ja nämä on muuten ihan kohtuullisen kokoisia habaneroja. Melkoisia mollukoita. Joo. Tämmönenpä olisi maanantain kauppakassivideo. En tiedä, rupeanko tänään testailemaan yhtään mitään. Tässä on nimittäin lähdettävä paahtamaan tuonne kylille vielä täyttä häkää. Tulin vaan nopeasti tuomaan tavarat kotia. Mutta katsellaan tässä joko tänä iltana tässä tai sitten huomenna tai onhan tässä näitä päiviä vielä edessäkin päin. On kyllä kookkaan kokoisia habaneroja. Joo, mutta näihin kuviin ja tunnelmiin oikein mukavaa maanantain jatkoa sinne kaikille tasapuolisesti. Moro moro!